onnistui saamaan täältä halausten ja onnittelujen keskeltä tulevan presidentin puolison Susan Inestubin. Aivan ensimmäiseksi onnittelu teillekin. Mitä mielessä nyt pyörii? Olen todella kiitollinen tästä mahdollisuudesta palvella Suomea ja suomalaisista, ja se on iso kunnia. Presidentin puolisona, minkälaisen roolin haluatte ottaa? En tiedä vielä. Katsotaan, miten... Jos voisitte siihen sen yksin päättää, haluaisitteko jatkaa työtänne tavalla tai toisella? En ole päätynyt. En tiedä vielä, mitä minä tekisin. Se on iso päätös, ja täytyy ymmärtää paremmin, mitä se tarkoittaa tässä roolissa. Tässä on vielä muutama viikko aikaa. Onko jotain tiettyjä asioita, teemoja, joita haluaisitte nostaa esiin keskusteluun tai vaikuttaa? Joo, esimerkiksi perheiden hyvinvointi ja ihmisten yhteen tuominen musiikin ja urheilun kautta, koska mä pidän molempia. Ja sitten syrjäytyneiden ihmisten kanssa työskentely. Se olisi kiva. Onnea vielä kerran. Kiitos.